Hei, anteeksi, osaatko sanoa, missä lähin uloskäynti on? Hei, joo, voin auttaa. Lähin uloskäynti on tuolla päin. Missä tarkalleen? Olen täällä ensimmäistä kertaa. Tuosta oikealle ja sitten suoraan noin 10 metriä. Okei, kiitos paljon. Onko siellä kylttejä? Kyllä, siellä on vihreä opaste, jossa lukee ulos. Hyvä tietää. Tämän rakennuksen pohja on aika hankala. Olen samaa mieltä, minäkin eksyin aluksi täällä. Onko tässä talossa monta uloskäyntiä? Luulen, että ainakin 3, 1 tuolla, 1 aulassa. Ja 3 on lähellä ravintolaa. Tämä paikka on siis aika iso. Kyllä, se on. Tämä on yksi suurimmista taloista Helsingissä. Ai jaa, oletko sinä Helsingistä kotoisin? Kyllä, olen syntynyt täällä. Entä sinä? Olen Turusta, tulin tänne tänään työmatkalle. Kiva kuulla. Onko täällä vaikea liikkua mielestäsi? Vähän, koska kaikki käytävät näyttävät samalta. Niinpä, helpottaa kun oppii lukemaan kylttejä. Minä vielä harjoittelen. Onneksi tapasin sinut. Autan mielelläni. Tarvitsetko apua muutenkin? En juuri nyt, kiitos. Julisteista oli apua. Hienoa. Täällä on hyvät opasteet suomeksi ja englanniksi. Niin on. Osaatko muuten englantia hyvin? Joo, osaan kyllä. Tarvitsetko apua englanniksi? Ei tarvitse, mutta joskus sanat suomeksi unohtuvat. Ei haittaa. Moni käy samaa ongelmaa läpi. Se lohduttaa. Opettelen lisää joka päivä. Hyvä asenne. Suomen kieli ei ole helpoin. Mutta ihmiset ovat mukavia. Kiitos, että autoit. Ole hyvä vain. Mukavaa päivää sinulle, Saara. Kiitos Jarno, samoin sinulle. Kaikkea hyvää. Hei Matti, miksi matkalaukku ei mene kiinni? Hei Anna, en tiedä. Yritin sulkea sen huolellisesti. Oletko varma, että vetoketju on suorassa? Katso, vetoketju tarttuu tähän nurkkaan. Avaa laukku uudelleen ja kokeillaan yhdessä. Hyvä idea. Nostetaan kannen päältä vähän tavaroita. Ehkä laukku on liian täynnä vaatteita. Minulla on paljon vaatteita, kenkiä ja kirjoja täällä. Voimme ottaa jotakin pois. Tarvitsetko 2 takkia? Ehkä en. Helsinki ei ole nyt edes kovin kylmä. Laitetaan toinen takki reppuun, jos mahtuu. Joo, se auttaa varmasti. Nyt laukku sulkeutuu helpommin. Vetoketju liikkuu nyt paremmin, näetkö? Kyllä, se melkein menee kiinni nyt. Varo, ettei vetoketju juutu uudelleen. Otan varovasti. Nyt laitan vetoketjun loppuun asti. Hyvä, onnistuiko? Melkein, mutta lukko ei mene kiinni. Onko laukussa vielä liian paljon tavaraa? Ehkä kengät vievät liikaa tilaa. Voinko laittaa sandaalit käsilaukkuun? Totta kai voit, sitten matkalaukku ehkä sulkeutuu. Otan ne pois ja kokeilen uudestaan. Nyt laukku näyttää paljon litteämmältä. Yritän uudelleen, nyt se meni kiinni. Hienoa Matti, nyt voit laittaa lukon kiinni. Noin, laukku on vihdoin suljettu ja lukittu. Muista seuraavalla kerralla pakata vähemmän tavaraa. Totta, opin läksyni. Kiitos avusta, Anna. Ei kestä, yhdessä selviydymme aina ongelmista. Se on totta, nyt voin matkustaa huoletta Turkuun. Hyvää matkaa Matti, ja muista tarkistaa laukku vielä kerran. Kiitos, lupaan olla tarkempi seuraavalla kerralla. Missä kahvila oikein on? Olen jo ihan sekaisin. Niin, olemme kiertäneet tätä katua monta kertaa.
muistatko kahvilan nimen? Oliko se Cafe Kaisa? Kyllä, juuri niin. Siskoni suositteli sitä minulle. Kiva, olen kuullut, että siellä on hyvät pullat. Minäkin haluaisin tuoretta korvapuustia. Näinköhän se kahvila on tuolla kulman takana? Voimme mennä katsomaan. Aurinko paistaa kivasti. Joo, ilma on niin ihana. Kävely kaupungilla on mukavaa. Onko sinulla karttaa puhelimessa? Ehkä Google Maps auttaa. On minulla. Hetki, katson missä olemme nyt. Olemme melko lähellä keskustoria. Kahvila on kadun toisella puolella. Hyvä, käydään vielä kurkkaamassa seuraava katu. Oletko muuten käynyt täällä aiemmin? En, Tampere on minulle aika uusi kaupunki. Tämä alue on tosi suosittu viikonloppuisin. Huomaan sen, paljon ihmisiä ja terasseja on joka puolella. Nyt näen kyltin, lukee Cafe Kaisa. Missä? Ai tuolla, vihdoinkin löysimme sen. Olen jo janoinen, tilaan varmasti ison kahvin. Minäkin, ja ehkä iso pala omenapiirakkaa. Näyttää siltä, että siellä on vapaita pöytiä terassilla. Istutaan ulkona, rakastan tätä aurinkoa. Oletko suuri kahvin ystävä? Kyllä, juon yleensä monta kuppia päivässä. Minä taas pidän eniten kaakaosta tai teestä. Ehkä sinun pitää kokeilla suomalaista pressokahvia. Voisit suositella minulle jotakin erikoista. Kokeile suodatin kahvia tai marjapiirakkaa. Hyvä idea, pidetään pieni tauko etsinnän jälkeen. Sovitaan niin, tämä oli hauska pieni seikkailu. Kiitos, että autoit etsimisessä. Mennään nyt sisään. Anteeksi, kävelinkö sinun tielle vahingossa? Ei haittaa, tein saman virheen itse asiassa. Hauska sattuma. Minne olet menossa? Minun piti mennä torille, mutta nyt olen epävarma. Minäkin yritin löytää torin. Ehkä eksyin kartalta. Näytä tutulta. Oletko kotoisin täältä, Helsingistä? Olen Turusta, käymässä vain viikonlopun. Tervetuloa Helsinkiin, minä olen Matti. Kiitos Matti, minä olen Laura. Mukava tavata Laura, sinäkin hymyilet tilanteelle. Niin, tämä on oikeastaan aika huvittavaa. Oletko usein eksynyt täällä? Joskus, varsinkin uusilla kaduilla, kaupunki on iso. Turku on pienempi, siellä ei eksy helposti. Varmasti rauhallisempaa. Pidätkö sinä Helsingistä? Pidän paljon nähtävää ja hyviä kahviloita. Tiedän yhden kivan kahvilan torin lähellä. Tahi, tarkoitatko sitä isoa toria? Kyllä, halusin nähdä kauppatorin. Sama täällä, olen unohtanut suunnan kokonaan. Ehkä voimme etsiä yhdessä. Se olisi mukavaa. Monet kadut näyttävät samanlaisilta. Minulla on kartta puhelimessa, mutta se sekosi. Kännykät joskus temppuilevat, perinteinen kartta parempi. Niinpä, onneksi sentään on seuraa eksyessään. Totta, yhdessä eksyminen on hauskempaa. Oletko käynyt torilla usein? Olen varsinkin syksyisin ostamassa omenoita. Pidän omenoista. Turussa on hyvät omenatoritkin. Ehkä joskus voin vierailla Turussa myös. Tervetuloa kun tulet. Neuvon mielelläni. Kiitos Laura, olet auttavainen. Kiitos Matti. Mennäänkö nyt etsimään oikea suunta? Kyllä mennään, annetaan hymyjen johdattaa. Hei Antti, tiedätkö missä olemme nyt? Hei Anna, en ole varma, tämä katu ei näytä tutulta. Katu on aika hiljainen. En näe katukylttejä missään. Niin,
Minäkin huomaan sen. Onko tämä uusi rakennus? En muista nähneeni tätä ennen. Olemme varmaan väärällä kadulla. Olemme ehkä kääntyneet väärästä risteyksestä. Missä keskustori on? Pitäisi näkyä jossain lähellä. Mennäänkö vielä vähän eteenpäin vai käännytäänkö takaisin? Ehkä jatketaan suoraan. Täällä on niin rauhallista. Mutta miksei yksikään kauppa ole auki? Ehkä se on sunnuntai. Kaupat suljetaan aikaisin. Aivan, en muistanut. Katso, tuolla on joku nainen. Voimme kysyä häneltä, mutta odotetaan hetki. Tämä vanha talo näyttää vähän tutulta. Ehkä olemme lähellä Minna Canthin puistoa. Se voi olla mahdollista. Mutta missä on Lönnrotin katu? Luulin, että se olisi tuolla vasemmalla, mutta en ole varma. Voinko katsoa karttaa puhelimella? Yritä vaan, mutta täällä on huono kenttä. Niinpä, ei signaalia. Tämä on outoa. Tuleeko tästä mieleen mikään muu paikka? Ehkä Oulussa oli samanlainen katu. Mutta eihän me olla Oulussa, vaan Jyväskylässä nyt. Tämä rakennus muistuttaa kirjastoa, mutta pienempi. Olet oikeassa, näyttää vähän kirjastolta. Ehkä olemme jossain vanhassa kaupungin osassa. Voimme tarkistaa, onko tässä mitään tuttua nimeä ovessa. Hyvä idea. Lähdetään katsomaan oville. Täällä lukee Puistokatu 9. Se nimi kuulostaa tutulta. Niin, Puistokadulla on kahvila, jossa kävimme. Totta, se kahvila oli juuri kulman takana. Nyt tiedän, missä olemme. Ei siis hätää enää. Hienoa, löysimme oikean kadun lopulta yhdessä. Oli hyvä, että pysähdyttiin juttelemaan. Kiitos seurasta, Anna. Hei, anteeksi, onko tämä penkki vapaa? Hei, kyllä, se on vapaa. Haluaisitko istua? Kiitos, istun mielelläni tähän. Ole hyvä, on mukava ilma tänään. Kyllä, aurinko paistaa kauniisti. Pidätkö usein taukoa puistossa? Kyllä, käyn täällä usein töiden jälkeen. Se rentouttaa minua paljon. Niinpä, täällä on rauhallista ja viihtyisää. Asutko lähellä puistoa? Asun tässä lähellä Viikin alueella. Minä asun myös täällä Oulun kylässä. Hauskaa, olemme melkein naapureita. Niin, tämä puisto on monelle tuttu paikka. Oletko huomannut tuon kirsikkapuun? Kyllä, se kukkii nyt kauniisti. Pidän keväästä, koska kaikki on niin vihreää. Minäkin. Linnut laulavat ja ilma on raikas. Tässä penkillä istuen voi seurata ihmisiä. Näin juuri koiran lenkillä. Minäkin näin sen, se oli hauskan näköinen. Käytkö täällä yksin vai ystävien kanssa? Yleensä tulen yksin lukemaan kirjaa. Joskus tapaan ystäviä täällä piknikille. Se kuulostaa mukavalta, ehkä kokeilen sitä joskus. Kannattaa, täällä on hyvä tunnelma kesällä. Ootko käynyt jo jäätelökioskilla tänään? En vielä, mutta ajattelin mennä myöhemmin. Minäkin pidän puiston jäätelöstä. Kesällä jäätelö maistuu aina. Kiitos seurasta, on kiva jutella näin. Kiitos myös. Toivottavasti nähdään taas tässä. Hei, katsotko myös tätä karttaa? Hei, joo, yritän löytää oikean kadun. Onko sinun vaikea lukea karttaa? Hiukan, tää kartta on vähän vanha. Missä olet menossa? Etsin Töölönlahtea, en ole varma suunnasta. Tässä lukee Töölö. Ehkä se on tässä suunnassa. Näetkö tuon sinisen värin kartassa? Joo, se taitaa merkitä järveä. Olet oikeassa, ja tuolla ovat puistot vihreänä.
Kiitos avusta. Oletko Helsingissä asuva? Olen Turusta, mutta vierailen usein Helsingissä. Hauska tavata. Olen Jari Espoosta. Mukava tavata sinut, Jari. Minä olen Laura. Laura, miksi olet nyt täällä keskustassa? Olen työmatkalla. Halusin nähdä vähän maisemia. Arvostan, että autat minua kartan kanssa. Ei se mitään, minäkin tykkään kartoista. Minä harvoin käytän paperikarttaa nykyään. Niinpä, kännykkä on usein helpompi. Mutta joskus kartasta näkee paremmin kokonaisuuden. Se on totta. Täällä on paljon nähtävää. Oletko käynyt Oodi-kirjastossa? Se on lähellä. En vielä, mutta aion mennä sinne myöhemmin. Siellä on hieno näkymä kaupungille. Mistä näet, missä olemme nyt? Katso, tuossa on iso punainen täplä. Olet tässä. Aivan. Sitten Töölönlahti on suoraan länteen. Jep, seuraat vaan tuota katua pohjoiseen. Kiitos, nyt osaan jatkaa. Osaat todella lukea karttaa. Kiitos. Yhdessä on helpompaa. Mukavaa päivänjatkoa sinulle, Laura. Samoin sinulle, Jari, onnea seikkailuun kaupungissa. Hei Mikko, voisitko auttaa minua hetkeksi? Hei Anna, tietysti, mikä on hätänä? Tämä laukku on todella painava. En jaksa kantaa sitä yksin. Onpa iso laukku. Mitä sinulla on siellä? Minulla on kirjoja ja pari vesipulloa. No, ei ihme, että se on painava. Minun piti tuoda ne koululle tänään. Ymmärrän. Mihin asti sinun täytyy kantaa se? Vain tuohon kadun toiseen päähän. Se tuntuu silti pitkältä matkalta nyt. Voimme kantaa laukun yhdessä. Otatko sinä toisesta päästä kiinni? Hyvä idea, näin se on paljon helpompaa. Kiitos, olet tosi ystävällinen. Ei kestä, Anna. Sinäkin auttaisit minua. Totta, ystävät auttavat toisiaan. Oletko usein kantanut näin raskaita laukkuja? En kovin usein. Tavallisesti laukku on kevyt. Ehkä ensi kerralla käytät pyörää. Hyvä idea, tai voisin ottaa repun. Reppu on mukavampi selkään kuin raskas laukku. Niin on. Säälin hartioitani tänään. Muista tehdä venytyksiä illalla. Teen niin. Kiitos muistutuksesta. Nyt tämä laukku tuntuu jo kevyemmältä. Kun jakaa taakan, se helpottuu. Olet oikeassa, Mikko. Näytämme varmasti hassuilta kadulla näin. Ei haittaa, joskus pitää vain nauraa. Oletko nähnyt tällaisia laukkuja muualla? En, tämä on äitini vanha laukku. Mutta siinä on paljon tilaa. Se on ainakin tilava, vaikka painava. Hei, tiedätkö mistä voisin ostaa vettä? Hei, täällä torilla taitaa olla myyntikojuja. Haluan ostaa ison pullon vettä. Näin vesipulloja tuossa vihanneskojun vieressä. Kiva, onko se kaukana tästä paikasta? Ei, se on ihan tuossa torin kulmassa. Hieno juttu, onko siellä kylmää vettä? Luulen, että joissain pulloissa on kylmää vettä. Haluaisin kylmää, koska päivä on niin lämmin. Kyllä, aurinko paistaa tänään kirkkaasti. Juotko itse paljon vettä? Kyllä, erityisesti kesällä juon enemmän vettä. Missä yleensä ostat vettä Jyväskylässä? Usein ostan vettä ruokakaupasta tai kioskista. Onko kioskit yleensä auki iltaisin? Monet kioskit ovat auki jopa myöhään illalla. Hyvä tietää, juon paljon vettä kun matkustan. Oletko kokeillut hanavettä Suomessa?
Olen. Suomen hanavesi on todella hyvää. Moni suomalainen juo suoraan hanasta. Onko täällä torilla vesipiste? En ole varma, mutta voin kysyä myyjältä. Kiitos, jos ei löydy, ostan vesipullon. Hyvä idea. Pullo on helppo kantaa mukana. Pidätkö enemmän still- vai kuplavedestä? Pidän enemmän still-vedestä, entä sinä? Minäkin pidän still-vedestä, se on pehmeämpää. Joskus ostan kuplavettä juhliin. Se kuulostaa hauskalta, vesi on tärkeää terveydelle. Aivan, varsinkin kun on paljon ulkona. Tämä tori on mukava paikka löytää tuoreita tuotteita. Olet oikeassa. Voi ostaa tuoreita vihanneksia ja vettä. Kiitos avusta, menen nyt katsomaan vesikojuja. Ole hyvä ja hyvää shoppailua torilla. Hei, ootko menossa kotiin nyt? Hei, kyllä, olen menossa kotiin Töölöön. Minäkin olen matkalla kotiin, asun Kalliossa. Tiedätkö nopeinta reittiä tästä? Ehkä, yleensä kävelen tämän kadun läpi. Joskus käytän bussia, kun olen väsynyt. Käytätkö linjaa 24 usein? En kovin usein, kävelen mieluummin, jos sää on hyvä. Tänään ilma on mukava, aurinko paistaa. Niin on, Helsinki on kaunis keväällä. Mikä on nopein tapa päästä Kallioon? Voit kävellä rannan kautta tai ottaa raitiovaunun. Mietin, kumpi olisi nopeampi. Raitiovaunu voi olla nopeampi ruuhka-aikaan. Mutta jos on vähän liikennettä, kävely tuntuu helpolta. Paljonko aikaa kävelyyn menee sulta? Noin 20 minuuttia, jos kävelen nopeasti. Minulta menee Töölöön sama aika. Asutko lähellä Töölön kirjastoa? Kyllä, asun ihan siinä vieressä. Onpa kätevää, siellä on hyvä pysäkki myös. Käytän sitä usein, varsinkin sateella. Tämä katu on rauhallinen iltaisin. Niin on, täällä voi kävellä turvallisesti. Pitäisikö kokeilla eri reittiä joskus yhdessä? Se olisi mukavaa. Voimme katsoa, kumpi on nopeampi. Otatko joskus pyörän käyttöön? En usein, mutta kesällä pyöräilen mielelläni. Minulla on vanha jopo, se kulkee hyvin kaupungissa. Jopot ovat tosi suosittuja Helsingissä. Niin, niillä on helppo ajaa lyhyitä matkoja. Hyvää kotimatkaa sinulle, Maija. Kiitos Samuli, nähdään taas pian.